Ville Veikko Olli Kankaanpään rajalle. No niin. Kuis menee, Noora? Jännittääks yhtään? No niin, muakin. Mitäs me sille tehtäis? No en minäkään. Tää meni hienosti tää haastattelu. Tosi hyvin, sus on poliitikon aineesta. Vaihdetaan toiselle puolelle. Kuules Ville Veikko. Mä kuulin semmoista huhua, että sä täytät kohta 18. Peruskysymys kuuluu, millä ilmeellä pääsit laivalle? Mitä? Ville Veikko Valta! Noin minäkin olisin vastannut. Lämpimät onnittelut. Jos siis kaikki eivät olleet selvillä, niin kysyin siis Ville Veikolta, millä pääsit laivalle, ja Ville Veikko vastasi niin kuin tullissa. Ai mitä?